Kello on vähän yli 11, mä heräsin just äsken. Ja mä lähden tänään Mitä se on niin vaikea mulla aina sanoa? Pääkaupunkiseudulle. Aina tulee pääkaupunkiseudulle. Kuitenkin lähden pääkaupunkiseudulle. Siis mä en ymmärrä, mitä tää on niin vaikeeta mulle. Ja mä lähden joskus vähän reilun tunnin päästä. Ja mä menen eka käymään mun velillä ja sen tyttöystävällä ja sitten menen mun kaverille. Ja pitää sanoa, että älkää ihmetelkö, että mä puhun kaverista sen takia, että mä en voi sanoa hänen nimensä, koska mä nyt kysyn häneltä, että haluaako hän, että mä sanon hänen nimensä, joten sen takia mä puhun kaverista, että älkää ihmetelkö. Mutta joo, menen sitten mun kaverille. Mä oon 3 yötä poissa ja sitten sunnuntaina kotiin. Tänään on tosiaan torstai. Ja joo, ei pitäisi sen kummempaa, mutta mä ajattelin, että halusin kuvata mainin tänään, joten tervetuloa mun päivän mukaan. Niin, mä lähdin nyt kävelemään kotoa. Ja mun on pakko sanoa, että aina kun mä lähden kotoa, niin joko sataa lunta tai sitten sataa vettä. Mutta tuntuu, että mä en ole ikinä kävellyt silleen, että ei sataa lunta tai vettä ja tällä hetkellä sataa lunta. Aika pitkä matka, pitää eka mennä yöllä bussilla keskustaan sieltä 2,5 tuntia Helsinkiin. Tai vajaa 2 tuntia 15 minuuttia ja sitten sieltä vielä 1,5 tuntia mun veljelle ja tyttöystävälle. Ja tässä vaan matkustelemista, mikä ei ole mulle mikään helpo juttu, mutta I'm on my way ja eiköhän tästä selvitä. Alinan kanssa nyt bussissa menossa niille. Se oli muutenkin Helsingissä, niin se tuli mun vastaan kamppiin. Ja menin ostamaan panssarilasin, koska tarvitsin uuden panssarilasin puhelimeeni. Tosiaan ollaan bussissa ja kohta näette Babsen eli heidän koiransa. Mä oon ihanin koira ikinä. Pieni pussulla. Niin kohta näette sen. Se! Babse! Joo, hei! Hei! Mitä pampula? Mitä? Mä jätän tarkentaa Bamsea, mutta ei tarkenna siihen. Bamse! Sairaan nopee. Kiito. Moi! Moi! Bamse! Bamse! Joo. Bamse! Bamse! Tule tänne! Tule! Moi! No niin, me ollaan nytten, tai Alina tekee tuossa ruokaa ja kävin Bamsen kanssa lenkillä ja kello on nytten, kun mä näkisin tuoli on tiellä. 7.45. Ei oo 7.45, 20.06. Ja mun vaari hakee mut ja vie mun kaverille sitten 9 pintaan. Niin siihen asti ollaan täällä ja varmaan jossain vaiheessa pelataan ja jotain sellaista, mitä me yleensä tehdään, kun mä oon täällä. Ja Bamsi pyörii tässä mun jaloissa ja tuu tänne. Bamsi! Kato Bamse, mikä siinä on. On kiva nuolla sitä, on kiva. No niin, mä tulin nyt mun kaverille, mä taas unohdin kuvata. Mut tosiaan mun veljellä me käytiin Bamsen kanssa aika pitkä lenkki. Ja sit me käytiin kaupassa ja sit me pelattiin vähän Trivial Pursuittia ja näin. Mutta ei mitään ihmeempiä, nyt olen perillä täällä ja kello on jotain 9:30. Joo, 21:28. Joten joo, nyt saa relaxata sitten loppuillan. Niin, kello on taas vähän vierähtänyt ja kello on nytten 1 ja mennään kohta nukkumaan. Mä otin jo lääkkeet ja mä oon ihan tööt, niin kohta untemäällä. Mä en muuten ymmärrä, kun mulla tulee finnejä, miksi mulla tulee niitä aina siis miljoona kerralla. Ei nyt oikeesti miljoona, mutta siis tossa, tossa ja tossa mulla on siis, I don't know why. Okei, mä väitän, mä pitäisin iostani mitenkään erityisen hyvää huolta nyt tällä hetkellä, mutta sit toisaalta niin en mä ikinä pitänyt mitenkään erityistä, en mä ikinä tehnyt mitään ekstraa, niin kuin mun iholle, eikä mun silti niin kuin aiemmin ollut näin paljon finnejä. Mä en tiedä, sitten stressi varmasti vaikuttaa, kun on paljon stressiä. Niin sitten varmaan sen takia myös, mutta mä en tiedä, miten se liittyy yhtään mitenkään tähän, mutta siis anyway. Mutta joo, kiva kun olitte mun mukana tässä päivässä ja kiitos kun katsoitte videon, jos tykkäsitte ja tykkäätte ja haluaisitte lisää maineita, laittakaa peukut ylös. Muistakaa teillä tämän kanavan, muistakaa teitä ihan niin rakkaita, mä rakastan teitä kaikkia ja me nähdään mun ensi videossa. Hyvää yötä, päivää, aamua, iltaa, mitä kello onkaan, kun sä katsot tän. Moi!